Ministeri Meri. Kiitos, arvoisa puhemies. Yritän nyt pysyä omalla toimialallani, vaikka täällä on mielenkiintoisia kysymyksiä. Täällä edustaja Hyrkkö ainakin kysyi tähän eläinsuojeluun ja eläinten pitämiseen. Ja siellä sivulla 195, toin tämän jo eilen esille vihreiden puheenvuorojen johdossa, on todettu, että näitä eläinsuojelurikosten rangaistuksia lähdetään selvittämään ja ryhdytään tarvittaviin toimenpiteisiin sekä arvioida mahdollisuudet pidentää eläintenpitokieltoa ja tehostaa valvontaa. Ongelmanahan ovat myös liian lyhyet eläintenpitokielot ja ehkä se, että niistä ei saada tietoa. Olen itse joskus täällä salissa pohtinut sitäkin, että olen ostanut paljon itsekin eläimiä, eipä ole koskaan kysytty, onko minulla eläintenpitokieltoa, että tässä on parannettavaa nimenomaan eläinsuojelullisista syistä sieltä löytyy. Ja myös maa- ja metsätalousministeriön puolelta löytyy, mutta en nyt niitä lähde tässä avaamaan, vaan jätän sen vastuuministerille. Ja täällä oli tästä poliisien resurssista, mikä sitten suoraan tietysti heijastuu tuonne oikeudenhoidon resursseihin, ja sinnehän on myös tulossa lisäresurssointia. Siellä on tällä hetkellä kehyksessä, kiitos myös edellisen hallituksen, niin aika hyviäkin lisäyksiä tullut, mutta saimme tuossa neuvotteluissa vielä sinne oikeudenhoidon ketjuun 25 miljoonaa lisärahoitusta, joka pitää aina jakaa tasaisesti siten, että pullonkauloja ei synny ja ihmiset saavat oikeutta. Tähän liittyy tähän samaan kokonaisuuteen tämä, mikä ainakin sisäministeriön kanssa yhteistyössä tehdään, tämä nuoriso- ja jengirikollisuuden toimenpideohjelma. Ja sitten yksittäisinä rangaistusten koventamisena voin luetella muun muassa liittyy tähän katujengirikollisuuteen, tulee siihen toimintaan osallistuminen, niin tulee erilliseksi koventamisperusteeksi. Ampuma-aseen rikoksien rangaistuksia kiristetään, ja kuten esimerkiksi nöyryyttävä tekotapa tuodaan pahoinpitelyn koventamisperusteeksi. Katsomme vielä, onko se sitten kvalifiointiperuste vai koventamisperuste, se katsotaan lainvalmistelussa. Sitten vielä täällä harmaasta taloudesta on ollut puhetta siitä, että miten talous ja muu tänne kriminaalipolitiikkaan ja muuten sinne nähden, niin täällä on paljon kirjauksia harmaan talouden ja talousrikollisuuden torjunnasta. Se on erittäin tärkeää esimerkiksi ulosottomenettelyssä, että saadaan kaikki harmaa talous kuriin ja myös se, että konkurssitapauksissa päästään selvittämään, että onko siellä varattomissa peseissä tapahtunut konkursseja ja päästään määräämään esimerkiksi sitten liiketoimintakieltoja. Minusta täällä on todella hyviä kirjauksia lisäksi rahanpesuun ja rikoshyödyn takaisin saantiin. Yritämme tehdä kaiken mahdollisimman väärinkäytösten estämiseksi ja vähentämiseksi. Nämäkin on ollut sellaisia asioita, että nämä on jäänyt tekemättä. Kiitos. Ja sitten mennään puhujalistaan. Edustaja Berg. Niin, mitä se koko?